pitää jo heittää jotain, että se ymmärtää, että tää pitää niinku hypätäkin näin. Hyvä! Ihan hyvä. Et jos ajat liikenteessä kolariin, niin lähdet sä mahdollisimman nopeasti pois sieltä, että äiti nyt tapahtuu. Ei. Vaan mitä sä teet? Jää siihen niin. Selvitä tilanteen ensin. Sen jälkeen voi poistua. Joo. Mutta älä poistu ennen sitä. Tulee itävyyksiä. Joo. Tässä sama juttu. Jos tää hevonen kieltää tonne esteen, anna sen jäädä siihen, anna sen katsoa sitä. Joo. Pysähdy siihen. Se on 10 kertaa parempi, että se pysähtyy esteen eteen ja joutuu olemaan siinä. Joutuu olemaan siellä sama kuin välissä, niin. Tarjan välissä aina. Mutta sen ei pidä mahdollisimman nopeasti häipää sitä lähteä jollekin muualle. Hei, nyt mä tulisin näin. Oikea kierros, tosta välistä lähestyttää. Joo. Ja.